oikein hyvää huomenta. Tänään on torstai 26. päivä, kello on 8.12. Heräsin tuossa kello 8 aikaa ja tänään on sitten tehopäivä, eli valmistaudutaan viikonloppukisaan ja sit pitäisi vähän sen lisäksi myös sit opiskella, kun ei ole töitä. Sitten myös aamulla, niin heti kun mä herään, niin mä tyypillisesti vedän tämmöisen ison lasin vettä, mutta toki en vedä pelkkää vettä, vaan siihen joukkoon, niin mä laitan vähän sitruunamehua. Sitten siihen lisäksi mä laitan noin puolteelusikkaa merisuolaa ja sitten siihen vielä viherjauhetta, semmoinen ruokalusikallisen verran. Oi että, siitä vaan kaikki mukavasti sekaisin tulee tämmönen hieno vihreä litku. Ja sitten vaan ääntä kohti. Mä teen tosiaan mun aamupala aina valmiiksi edellisenä iltana, eli sitten ei tarvitse turhaan käyttää aamulla siihen aikaa. Niin mä syön aamupalaksi overnight oatseja ja mä näytän nyt teille, mitä kaikkea siihen tulee ja miten se itse asiassa sitten tehdään. Isketään tähän väliin nopea tutoriaali mun aamupalasta ja mitä kaikkea siihen tulee. Sitten overnight oatseihin tulee nimen mukaisesti kaurahiutaleita, sitten mä laitan itse sinne kaakaonipsejä, sitten hunajaa ja sitten merisuolaa. Ja paljon mä sit laitan noit kaikkia tänne, niin kaurahiutaleita tulee 3 desiä, hunajaa tulee pari sellaista, onko se nyt ripausta vai mitä, nipsejä tulee semmonen ripaus pussista vaan päälle ja merisuolaa tulee sitten semmonen vähän vajaa teelusikkaa. Sit vaan kaikki nopeasti sekasi, ei ole niin justiinsa, niin ei mene turhaa aikaa. Se on hänessä. Ja sit vielä aamulla, niin mä lisään siihen lisäksi vähän heraproteiiniä. En laita niin tarkkaan mitään tiettyä määrää, vaan lusikalla vaan sopivasti tuohon joukkoon ja sitten sekaisin. Ja laitan myös välillä mustikoita vielä aamulla tuohon joukkoon. Lauantaina on tosiaan Fis Marion hiidoissa tarjolla vapaa sprintti. Näillä näkymin niin pitäisi päästä ehkä kokeilemaan myös noissa erähiidoissa, että miten siellä jalka kulkee. Ja sunnuntaina sitten Pertsa yhteislähtö 15 kilsaa. Vähän jännittää, kun ekaa kertaa pitää voida olla kisaa Pertsan pidot, niin katsotaan, tuleeko katastrofi vai ei. Ja mä oon ite myös sit kahvin ystäväni aina aamulla. Juon sitten yhden kupillisen kahvia. Menee ihan mustana tai kauramaidolla tai mitä vaan, että ei oo niin justiis. Nyt ei sit muuta kuin ruokaa naamariin ja sit sen jälkeen niin nopeasti laittaa sukset kuntoon, niin pääsee tekemään tehotreeniä. Luistovoitelu alkaa onnistua jo aika hyvin, että se on kuitenkin suhteellisen simppeliä, mutta tässä pitovoitelussa on kyllä vielä aika paljon parannettavaa, mutta eihän sitä oppi muuta kuin tekemällä, niin laitetaan voiteet pohjaa ja katsotaan, että jos tänään löytyisi tehotreenille sitten hyvät voiteet pohjaa. Fisherin suksilla tosiaan mennään, pitää nappaa vanhat voiteet pois, sit laitetaan universaliin ja sitten violettiin sekaisin, niin eiköhän niillä saada pitoaikaa. Juomavyöhön sitten samat tutut setit, eli maltodextriiniä ja sitten puhdistamo elektrolyyttijauhetta. Ja sitten mä otan yhden mangososoja ja sitten yhden urheilugeelin, niin niistä saa sitten hyvin energiaa. Sama kaava myös sen suhteen, että ennen treeniä niin hengittelyä vello kakkosella, niin sitten sen jälkeen keuhkot on auki. Tänään on tosiaan Pertsan teho. Ja 1,5 tuntia sisältäen 10 minuutin VK, 5 minuutin anakvedo ja 5 minuutin MK-vedon. Ja toi ihan kätevää, pääsee suoraan kävelleen laduille, vaikka toki nyt on ollut vähän lämpimämpää, niin ottanut vähän ladut osumaan, mutta ei se mitään, kyllä näillä päästään liikkeelle. Nyt on lämpät tehty ja suksi on itse asiassa hyvä. Olisi tällä kertaa voinut olla jopa enemmänkin pito, että niin olisi ollut vähän helpompi hiihtää, mutta ei se mitään, ihan hyvä tää on ja seuraavaksi tehojen kimppu. Nyt on päivän tehot paketissa. Kulki
kyllä ihan hyvin. Varsinkin toi MK niin meni yllättävän. Tää tuntuu yllättävän helpolta, vaikka mentiinkin siellä omilla maksimeilla, niin se on aina mukava tuntea näillä teholla, että tuntuu niin sanotusti helpolta, vaikka ei se sitä oo. Tää luonnon lumipätkä, niin tää on kyllä aika hirveässä kunnossa, että onneksi Tuusulasta löytyy tykkibaana, niin ei tarvitse tällaisessa vetää. Ja niin kuin tosiaan sanoin tuossa, niin on erittäin kätevä, että pääsee suoraan kävelemään ladulla, että menee ehkä semmonen 4-5 minuuttia. Ja sen jälkeen siinä on myös sitten kesällä pururata, missä pystyy hyvin reenaan. Tälleen kisakaudella niin tosiaan treenaa kerran päivässä. Et toki sitten kisaviikonloppuna saatan kisan jälkeen käydä stillalla jollain pienellä palauttavalla juoksulla tai vastaavalla, että silloin tulee sitten käytännössä pari reeniä. Mutta näin talvella, niin päivän treenin jälkeen niin vedän puhdistamon palautusjuomaa heti treenin jälkeen, että siitä saa sen parikymmentä grammaa hiilaria protskuu. Ja sen päälle sitten saatan vielä monesti syödä sit banaanin, mutta nyt kun alkaa olla lounasaika, niin mä vedän tän naamariin ja sitten sen jälkeen mä lämmittelen vähän tosta valmiina olevaa safkaa, niin sit mä laitan sen naamariin. Sen jälkeen armotonta sheikkausta ja palautuminen käyntiin. Tämän päivän lounassa on sitten jauhelihakeittoa ja sitten smoothie. Ja on sen verran pieni tää mun kippo, että pitää laittaa pari satsia, että saa tarpeeksi safkaa, mutta näillä mennään nyt lounaaksi. Sitten mulla on tiettyjä rutiineja, mitkä mä toteutan joka päivä, kunhan siihen on vaan mahdollisuus. Ja tähän rutiiniin niin on aina mahdollisuus, eli parin minuutin kylmä suihku energisoi mukavasti, tutkimusten mukaan auttaa myös kenties vähän palautumisessa, ja muutenkin siitä tulee vaan erittäin hyvä fiilis jälkeenpäin, niin itse vedän aina joka päivä pari minuuttia niin kylmää suihkuu kuin vaan tulee. Eli tänään päivän toisen safkana on punaista karria riisillä, ja sen tekeminen on itse asiassa yllättävänkin helppoa. Päivän toinen ruoka siis on punaista karria, itse tehty totta kai. Toi itse asiassa melko helppoa tehdä, eli kanat vaan pannulle, antaa niiden paistua siinä jonkun aikaa, sit heittää kookosmaitoa sekaa, sit punainen karri, sellaista tahnaa sinne joukkoon, muutama tommonen kaffiiri, limelehti ja sitten kalakastiketta, niin sinne saa vähän suolaa ja toki laitoin sen lisäksi myös vähän sitten ihan normi suolaa joukkoon. Nyt on oikeastaan laittaa safkaa naamariin. Ihan hyvän kokoinen annos. Jäi vielä toki sitten huomiseksi lounaaksikin ja samalla kun tässä syön, niin kato vähän YouTubea. Nyt on sitten aika lähteä koirankaan lenkille ja sen jälkeen niin sit pitää vielä käydä duunaa huomista varten mun vapaan sukset, eli suksitestiin varten niin kaikki samat voiteet pohjaa. Paljon mut sit tällä hetkellä löytyy noit suksipareja, niin mun löytyy tällä hetkellä vapaalle kolme paria, kaikki on totta kai Speedmaxi, eli siinä on pari viime kautista, yksi tämän kauden malli, ja Pertsalle mulla sit löytyy tällä hetkellä vaan yksi voideltava, eli suksiparin ilmeisesti kisaan, ja sit löytyy yksi skinisuksi Pertsalle. Ja suksitestiin varten, niin mä heitän kaikkiin tätä samaa vauhdin fluoritonta voidetta, niin nähdään sitten, että mikä suksi olisi kaikista nopein lauantain sprinttiin varten. Nyt on kaikki sukset sit vuodeltu, eli kolme paria. Siitä niin pitää vähän vielä sotkui siivoilla, mutta eiköhän niistä löydy joku sopiva pari sitten lauantaille. Suksiin liittyen vielä sellainen, että olisi muuten erittäin kätevä, jos se olisi samanlainen käytäntö, mikä oli tuolla lätkätreeneissä. Eli ennen treeniä heittää vaan huoltajalle luistimet, ja ne tulee terotettuna sitten, kun tulee alkulämmöiltä. Eli olisi vain joku, kelle voisi aina heittää sukset, ja sitten sen jälkeen ne tulee valmiina sitten käyttöön. Toki, jos sä oot tarpeeksi hyvä, niin silloin sulla on semmoinen mahdollisuus, tai jos sä haluat käyttää siihen paljon rahaa, niin toisaalta silloinkin se on mahdollista. Mutta sanotaanko näin, että tässä vaiheessa niin ei ole oikein kumpaakaan, niin tehdään sitten itse. Ja muuten sitten iltapalaksi niin mä vedän yleensä leipää, missä on avokadoa, sitten sieltä löytyy 1,5 kananmunaa, siihen päälle sitten kurkkuu, suolakurkkuu, ja toki tässä ei nyt kaikki leivät, että
otan vielä näiden jälkeen sitten muutamia lisää. Sitten iltasi ennen nukkumamenoa, niin mä vedän 4 kapselia puhdistamoon iltamagnesiumia. Ainakin itsellä tuntunut, että sen jälkeen niin uni maistuu vähän paremmin. Normaalisti sitten vielä iltapalan jälkeen, niin mä vedän pienet venyttelyt ja rullailen vähän putkirullalla. Eli tuollaista pientä kehohuoltoa sitten ennen nukkumaan menoa. Tää päivä alkaisi olemaan sitten tältä erää paketissa, eli kello tulee 20 minuutin päästä 9, ja yleensä mä yritän olla 9 aikaa jo sängyssä, niin kerkee sitten nukkuu hyvin ennen, pitää lähteä töihin, ja huomenna tosiaan duunipäivä. Mut hei, kiitos kun katsoit videon, muista laittaa kanava tilaukseen, ja palataan seuraavassa videossa. Moro!